Päivän sanoma on rakkauden sanoma. Luota sydämesi ääneen. Auta ystävää päivän retkiin. Tuo häntä rakkauden polulla. Tee hänelle luottamus. Älä valehtele, älä kiusaa, vaan pidä hyvänä. Jos kaverisi on kipeänä, auta häntä. Hae kaupasta tarvittavat lääkkeet tai apteekista. Hae ruuat sun muut. Hyvä ystävä tunnetaan siitä. Hän on sydämellinen ystävä. Hän rakastaa sua. Muista, että rakkaus ystävät on ne, mikä luottaa toisten sydämen ääneen. Luota sydämesi ääneen. Pidä toista hyvänä. Taivaissa tietää tuolla meidän yläpuolella, kuka on sydänystävä. Ketä puhuu totta, kuka ei. Hän miettii, jos tuota häneen ja valehtelet, hän voi tehdä siitä sun retkistä päättyvässä jossakin vaiheessa. Käy katsomassa hoitokodessa sukulaisia, ystäviä palvelukodessa ja nauti heidän seurastaan. Ja muutenkin, vaikka on ystävän päivä, muista käydä auttamassa kotiväkeä ja ystäviä. Valmiissa maailmassa ei ole kiire, vaan hyvä tahto. Rakkauden sana on lämmin sana. Muista lähimmäisen rakkaus ja totuus. Käy sydämesi kautta. Pysy terveenä, jos autat toista päivän retkissä. Ja nautit elämästä. Suokot tää tyttöystäväsi ja vaimoasi tai lapsiasi ennen koulua tai muuhun retkeen. Pidä hyvänä ystäviä päiväretkissä. Muista, rakkauden sana on lämmin sana. Sinussa on lämmin tahto. Muista taivaan Isän, Jumalan pojan sana ja enkelin sanat. Rakkauden tahto on lämmin sana. Sinussa on lämmin sydän, kun rakastat häntä. Ja autat häntä rakkauden liekissä. Maan korvessa kulkevi lapsoset. On rakkauden polun tie. Hellyyttä, lämpöä tähän arkeen. Totuus on taivaan Isän pyhäkirjassa. Kun lukee Raamattua, niin tietää mikä on totta, mikä on valetta. Vain tämä on flunssakautta. Se tietää taivaan Isäkin. Jos pukeudut melkein alasti, ilman pipoa ja käsineitä, oot kipeänä, niin poispäin. Olen itsekin pysynyt ilman lääkkeitä jonkun aikaa. Mun syö mustikoita, luonnon hedelmiä ja syö terveesti kaurapuuroa, niin poispäin. Rakkauden sana on lämmin sana. Rakasteta toisiamme päivin yhin. Hellyyttä suukoin halein. Rakkaudella, hellyydellä. Lapsille ja nuorille ja vauvoille ja seniorille. Ja sotien veteran taistelijoille. Rakkaudella. Ja 112 hätäkeskukselle. Hyvää ystävänpäivää. Ilman heitä meillä olisi hätä. He päivystävät tuolla sydämellä. Kiin on hätä. Älä mene heikolle. Sinne voi jäädä toiseksi. Hellyyttä, lämpöä, turvallista taikkaa. Muistakaa turvallisuus ja ennakointi liikenteessä. Eläimet on valppaita pikatiellä. Älä jätä ketään yksin tieposkeen, jos on auto hajonnut tai joku moottorikelkka sattunut. Käy katsomassa, mikä on hätä. Se on lähimmäisen rakkaus. Kun kovat pakkaset tai joku vastaavat, niin käy katsomassa ystävää tai jotain
vanhempaa ihmistä, onko jotain sattuu tuolla jäällä. Jos on, auta häntä lämpimään turvaan. On sitä mieltä. Taivaan isän lämpöä rakkaudella hellyydellä. Hyvää ystävänpäivää. Kultaisen liekin. Love.